Takaisin lähtötaajuudella 429. Odota! RKD2, minua ei ole ohjelmoitu lentämään näitä laitteita. Käännä meidät heti ympäri ennen kuin joudumme ongelmiin. Tiesin sen! Pysähdy siihen. Tiedän, että sinulla on vakoja aluksella. Pelkään, että on tapahtunut kauhea virhe. Ja hän on vakoja ja petturi ensimmäiselle ritarikunnalle. En ole koskaan nähnyt häntä ennen. Voi ei, täytyy mennä. Älä ole typerä. Et voi voittaa pimeän puolen voimaa. Ai, kuulostat hieman määräilevän. Olemmeko menossa? Ohitimme juuri Endorin kuun. Varo. Kuinka korjata nuo moottorit heti? Tiedät, etten osaa uida. Etkä sinäkään. Mene pois, hirviö. Mene pois. Lähetys. Olen Lando Calrissian vastorinnasta. Kenraali Calrissian. Onpa mukava nähdä tuttuja kasvoja. No, on hyvä nähdä sinutkin. Ja sinut myös. Herkules kuuntelee, ensimmäinen ritarikunta kokoaa joukkojaan. Tarvitsemme apuasi. Tapaaminen koordinaateissa, jotka lähetän. Onnea matkaan. Vannoit pysyvästi sen pelkurin kanssa. Jos tulee. Älkää minne olen. Hyvä on, juuri tässä eteenpäin. Hyvin tehty. Minne seuraavaksi? Ai! SD421 on passissa. Olemme juuri laskeutuneet. Ai, okei sitten. Ajattelin, että sinulla saattaisi olla. Laskeutuneet kunnossa. Hei, tuo on minun alukseni. Haluatko selittää tämän? Tuolta hän tulee. Kiitos, että liityt seuraamme. Odotamme innolla näkevämme sinut toisella lennolla galaksialla. Pysykää istuimillanne, kunnes kapteeni on avannut uloskäynnin ovet. Voitte sitten avata turvavyönne painamalla vasemmalla olevaa vapautuspainiketta. Varmistakaa, että teillä on kaikki henkilökohtaiset tavaranne poistuessanne. Kiitos, että lensitte Star Toursilla. Hei hei! Ei enää, en voi.